Allukankaanperä, Jypin liigahistoria ensimmäisen joukkueen kapteeni. Tässä tulee 2000 peliä täyteen nyt perjantaina IFK:ta vastaan ja silloin 2000 peliä sitten oli vastassa myös IFK. Minkälaisia fiiliksiä sulle on jäänyt tuosta pelistä mieleen? No hyviä fiilikset. Muistelen sitä silloin vaan, se oli syyskuussa, hetkinen, 85. Ja olihan se ainutlaatuinen tapahtuma itselleni ja varmaan koko Jyväskylälle silloin. No sä olit tosiaan tehnyt jo vähän, sä oot tehnyt kierrosta, olit käynyt Ilveksessä ja Ruotsissa ulkomailla ja sitten takaisin kotikaupunkiin ja sitten tosiaan ensimmäinen liigapeli Jypissä kapteenina, niin toiko se kapteenin tehtävä sulle jonkinnäköisiä erityisvelvollisuuksia? No mä koin sen kunnianosoituksena itselleni ja tietyllä lailla oli todella hienoa palata silloin. Muistan, että tuli vuonna 1982, kun tämä jäähalli valmistuta he, eli sinä vuonna, ja sitten meillä oli 3 vuoden projekti siinä niin kuin nostaa Jypiä ylöspäin, ja 3. vuonna se sitten onnistui, ja nostin sitten liigaa. No, ennen tuota ekaa liigapeliä, niin ainakin lehdistö ja IFK:kin omalta osaltaan asetteli aikamoisen semmoisen David vastaan Goliat asetelman tähän peliin, että stadinmiehet tulee maalle, niin pelottiko lähteä ensimmäiseen peliin IFK:ta vastaan? No varmaan voisi sanoa, että valehtelisin, jos sanoisin, että ei pelottanut, mutta kyllä se tietynlaisen jännityksen löi ja mun mielestä se oli todella hienoa, että saatiin IFK ensimmäisenä vastustajana, koska IFK on kautta aikojen ollut semmoinen seura, jota vastaan halutaan onnistua ja jota rakastetaan ja ihataan. Onko näin jälkikäteen mietittynä? Ketkä oli semmoisia IFK-pelaajia silloin, ketä piti etukäteen vähän miettiä, että jäähän noiden kanssa saakin olla tarkkana sitten pelissä. IFK:han oli silloin seura, joka oli kova imu ja sehän oli varmaan silloin oli maajoukkue pelaajia 5 kappaletta. Mä en muista pelasko Rautakallio vuonna 85. Että olihan oli semmoinen, itse kun pelasin puolustajana, niin oli semmoinen idoli ollut jo pitemmän aikaa. Että muistaakseni hän oli siellä, en ole ihan satavarmoinen. No onko jäänyt tuosta pelistä mitään sellaista yksittäistä tilannetta mieleen? No mieleen on jäänyt se, että yleisöä oli yli 5000 varmaan, kauhea meteli, tunnelma ja sitten se, että meillä oli kyllä joukkueena erittäin hyvin rakennettu joukkue. Tuossa sen verran katsoin muistin virkistämiseksi juuri, että meillä oli joukkueessa 16 pelaajaa, jotka oli niin kuin jyppiläisiä, josta oli 14 pelaajaa, jotka oli niin kuin Jypin junioripolun menneet eteenpäin ja koko ikänsä pelanneet Jypissä. Sitten siinä on muutamia niin kuin muun paikkakuntalaisia ja liigakokemusta omaavia. Eli meillä oli oikeastaan niin kuin joukkueena erittäin semmoinen hyvä henkinen joukkue, jyppiläisiä, suuri osa pelaajia ja sitten pelaajat oli hyvän ikäisiä, nuoria. Vähän päälle 20-vuotiaita poikia pääosin. Ja sitten kokeneita, muun muassa Rastela. Kyllä. Nyt on tosiaan mennyt aikaa. Mä tiedän, että sä oot seurannut kiekkoa tiivistikin tässä näiden kaikkien vuosien aikana, selkeä, kun sä oot lopettanut. Onko Jypissä joku asia, mikä on muuttunut tässä itse Jypissä? Mikä on muuttunut? Mä uskon, että kumminkin se pohjimmiltaan se jyppiläisyys paistaa läpi. Jypin pelitapa on tietynlainen. Se tunnustetaan varmaan koko maassa, että Jypi pelaa tietynlaista peliä. Ja ehkä se sitten, sanotaan näin, että tietenkin se on tämän päivän liigaa, että tämä vaihtuvuus joukkueen sisällä, niin sehän on, se on liigan tätä päivää, että se vaihtuu ehkä liian nopeasti näin entisen pelaajan silmissä. Eli antaa haasteita kyllä niin kuin rakentaa joukkuetta. Niin pelaajien osalta kuin valmentajien osalta. Että ehkä se on niin kuin suuri muutos. No mennään sitten tuohon perjantain peliin ja nyky-Jyppi-joukkueeseen. Kuka tuossa Jyppi-joukkueessa olisi semmoinen mielenkiintoisin pelaaja, kenen kanssa olisi ollut itse hauska pelata silloin omina aktiivin aikoina? Jaha. No siellä on, tänä päivänähän on, mitä Jypissäkin, niin siinä on erilaisia persoonia. Että kyllä mä sitten itse kun olen puolustajana, niin puolustajasta hakisin tämmöisen nuoren eteenpäin menevän pelaajan. Esimerkiksi sanotaan tämä numero 6 Ottavainen ehkä on tulevaisuudessa semmoinen pelaaja,
jota seuraan mielenkiinnolla. Hyvä. Kiitos Allu ja tästä mennään kohti seuraavaa 1000 lukua näiden JYP-pelien myötä. Kiitos.